Valmiita ja toivottavasti kaikki menee tieteen taiteen sääntöön mukaan. Siellä lähdetään liikkeelle Jaakko Takonoski kakkospaikalle, Rajala kolmospaikalle. Nyt lähtee ulkopuolelle Korpela ja haastaa Rajalaa. Nousee kolmanneksi ja nouseeko kakkoseksi? Pyörähtää. Siinä sitten menee ja saman tien Malmi nousee nelospaikalle. Vitospaikalla Huhtala. Kun lähdetään nousemaan ensimmäistä kertaa ja Lampinen tuo sitä johtaa. Rajala siis kolmantena, Jakonoski kakkospaikalla ja nelospaikalla Malmi. Tämä nelikko lähtee omille teille. Seuraavaksi tulee Huhtala. Huhtala vakiinnuttaa vitospaikan. Eteen ja taakse on yhtä paljon tyhjää. Seuraavaksi tulee Naskali ja Naskali takana vielä yksi kappale. Lampinen ja viimeisen puolikkaan aikana Lampinen on tehnyt pientä rakoa. Nyt on 2 metriä, ei liikaa, noin 2 metriä ja yksi sinne on keskeyttänyt alakaarteeseen. Kuka mahtaa olla kyseessä? Korpela kyseessä, toinen nousija. Korpela on tänä päivänä 8. Kärjessä on Lampinen ja onko vielä viimeisellä sen tärkeimmällä kierroksella. Eväät ovat hyvät. Nyt on väliä 10 metriä ja nyt tullaan tilanteeseen, että Jakonoskin täytyy pitää tuota hopeata hallussa. Kakkosia, siellä on tulossa Rajalaa takana. Malmi on syytä ottaa vielä laskuihin mukaan. Ei ole mitään käydään omaa kamppailua. Jakonoski pitää kakkospaikkaa. Ja nyt keltaiset heilualalla se ohittaa ohituspalvelus ja nyt on liputettu ensi ohi. Ja mitä tekee Rajala? Ei pysty tässä vaiheessa lyömään Jakonoskia. Näin lipulle ollaan tulossa. Isko Lampinen, Kukkala Itomen moottorikerromisen rakennus. Fiatilla onneksi alkoon. Päivän 2. Henri Jakonoski, Leppijoki Fiat. 3. Joni-Pekka Rajala, ratkaiskonehuolto Fiat. 4. Roland Malm, MRT Fiat. 5. Mikko Huhtala, korjauspaja Fiat. 6. Jussi Naskali, huoltomies VV. Päivän 7. nousija Toni Fallila, Rat Fiat. Ja 8. Antti